So let's now turn to the rest of the chapter. Käännytään nyt sitten tähän luvun loppuosaan. In verse 10 he says, I hear that you are divided. Jakeessa 10 sanotaan, että olen kuullut, että teillä on erimielisyyttä ja hajaannusta. In verse 11 he says, I know this because I got a letter from Chloe. Ja jakeessa 11 hän sanoi, että minä tiedän tämän siksi, että olen saanut kirjeen Chloelta. Now, when the letter to the Corinthians was written, kun korintolaiskirje oli kirjoitettu, it was not a private letter to the leaders. Ei se ollut henkilökohtainen kirje johtajille. That's sometimes how we read it. Tämä on se tapa, jolla me joskus tätä luemme. No, it was written for the whole church. Tämä oli kirjoitettu koko seurakunnalle. And it was read out in public. Ja se luettiin julkisesti. And so somebody would stand up and read the letter that Paul wrote. Ja joku nousisi ylös ja lukisi tämän koko kirjeen, minkä Paavali kirjoitti. And Chloe was sitting probably on the third row. Ja ehkä Chloe istui siellä kolmannessa rivissä. Listening to this letter being read. Kuunnellen tätä kirjettä, joka oli kirjoitettu. And Paul says, ja Paavali sanoi, I know this because Chloe wrote to me. Ja hän sanoi, että minä tiedän tämän kaiken, sillä Chloe kirjoitti tämän. Maybe Chloe went bright red. Ehkä Chloesta tuli kirkkaan punainen. Oh, he mentioned me. Hän mainitsi minut. But I think Chloe knew. Mutta ajattelen kyllä, että Chloe tiesi, if she told Paul, että jos hän kertoisi tämän Paavalille, he would bring out her name in public. Että Paavali toisi hänen nimensä julkisuuteen. You know, sometimes people tell me. Joskus ihmiset kertovat minulle. They say, oh, you know that brother? He sanovat, että hei, tiedäthän tuon veljen, annahan kun kerron jotakin. You know, they tell me things. He kertovat minulle asioita. I say, good. Let's go and meet him and tell him what you ja minä sanoin, että hyvä, mennäänpä tapaamaan häntä ja kerrotaan, mitä juuri sanoit. No, it's private. I don't want anybody to know. No eihän tätä pidä kertoa. Tämä on henkilökohtaista. En halua, että kukaan tietää. But when Chloe wrote this letter, mutta kun Chloe kirjoitti tämän kirjeen, Paul said, all right. Paavali sanoi, no selvä. Let's bring it into the light. Tuodaanpa tämä valoon. That's where problems must be answered. Ja se on se, missä ongelmiin tulee antaa vastaus. He says there's divisions among you. Teidän keskuudessanne on hajaannusta. He says some people say they like Esa-Pekka's preaching. Jotkut ihmiset sanovat, he pitävät Esa-Pekan saarnaamisesta. We talked about this yesterday. Me puhuimme tästä eilen. They like him because he uses big Greek words and all kinds of things. He pitävät hänestä, koska hän käyttää suuria kreikan sanoja ja kaikenlaista. They don't like Les Wheeldon because he preaches too long. Ei, mutta he eivät pidä Les Wheeldonista. Hän saarnaa liian pitkään. Don't watch your watch. Älä katso kelloasi. The clock is at the back of the meeting, kello not on the tuolla front. kokouksen takana, ei täällä edessä. And they were saying, that's my favorite, and they were divided. Ja he sanoisivat, tuo on mun suosikkini, ja heillä oli hajaannusta. And he says, were you baptized in the name of Paul? Ja niin sitten kysytään, että no meidät on kastettu Paavalin nimeen. Was Peter crucified for you? Oliko Peter, the apostle Peter, oliko Pietari ristiinnaulittu sinun tähtesi? No, he says, it was only Christ who was crucified. Vain Kristus on ristiinnaulittu. He says that God did not send me to baptize with water. Hän sanoi, että ei Jumala lähettänyt minua kastamaan vedellä, but to preach the gospel. Vaan julistamaan evankeliumia. For the message of the cross, verse 18, sillä jakeessa 18, sillä sanoma rististä is foolishness on hullutusta to those who are dying. Niille, jotka joutuvat kadotukseen, but to us who are being saved, mutta meille, jotka pelastumme, the cross is the power of God. Risti on Jumalan voima. And he says, I will destroy the wisdom of the world. Ja hän sanoi, että minä hävitän viisaitten viisauden. And he says in verse 22. Ja jakeessa 22 hän sanoo, juutalaiset vaativat ihmettekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Verse 33. Ja 23, mutta me saarnaamme ristiin naulittua Kristusta. Hän on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus. He says the Jews seek signs. Hän sanoi, että juutalaiset etsivät merkkiä. And the Greeks seek a lot of philosophy. Ja kreikkalaiset etsivät filosofiaa. Are there many Jews here tonight? Onko täällä juutalaisia tänä iltana? Yeah? No? Maybe not. Any Greeks? Onko täällä kreikkalaisia? Can you put your hand up if you're a Greek?
Käsi ylös, jos olet kreikkalainen. No Greeks here tonight? Okay, well those two scriptures, we can forget them there. No miehän sitten voidaan unohtaa nämä raamatun kohdat. No, he's not talking about just Jews and just Greeks. No ei hän nyt puhu tässä vain juutalaisista ja kreikkalaisista. He's saying there are two different kinds of people. Hän sanoi, että on kahdenlaisia ihmisiä. You meet them among churches. Sinä kohtaat heitä seurakunnan keskellä. Have you ever met somebody who's always talking about miracles? Oletko kohdannut ketään, joka aina vain puhuu ihmeistä? I have. Minä olen. I am surprised when I read Paul's writings Minä olen yllättynyt, kun luen Paavalin that he kirjoituksia, doesn't write about his miracles. ettei hän kirjoita niistä ihmeistä, joita hän teki. When Paul wrote Corinthians, Kun Paavali kirjoitti korintolaiskirjeen, he was in Ephesus. hän oli Efesossa. And do you know that in Ephesus, Ja tiedätkö, että Efesossa he was taking handkerchiefs hän otti näitä nenäliinoja and praying over them, ja hän rukoili niiden puolesta. and they were taking them, Ja he ottivat niitä nenäliinoja and people were being healed by handkerchiefs. ja ihmiset parantuivat nenäliinojen kautta. But he doesn't mention it. Mutta ei hän mainitse sitä. I think if I did that miracle, Minä uskoisin, jos minä I tekisin think I'd tämän be talking ihmeen, only about that. minä puhuisin vain siitä. You know, in 2 Corinthians he says, I'm a real apostle. Toisessa korintolaiskirjeessä hän sanoi, että hän on todellinen But apostoli, he doesn't boast in his miracles. mutta ei hän kerskaile näillä ihmeillä. He boasts in his problems, Hän kerskailee omilla his ongelmillaan, persecutions, hänen vainollaan his trials. ja koettelemuksilla. You know, Paul raised a man from the dead. Paavali nosti miehen kuolleista. He did amazing things. Hän teki ihmeellisiä I think asioita. if I did his miracles, I would be telling them all the time. Jos minä tekisin niitä ihmeitä, joita minä puhuisin niistä koko ajan. But Paul is exalting Christ, Mutta not his Paavali ministry. korottaa Kristusta eikä omaa palvelutyötään. And Paul says some people are only after miracles Ja Paavali kertoo, että jotkut ihmiset ovat aina vain ihmeiden perään. and signs and wonders and amazing things. Merkkejä ja ihmeitä ja ihmeellisiä asioita. I remember once hearing a preacher. Muistan kerran, kun kuulin erästä saarnaajaa. This preacher talked for an hour Hän puhui tunnin, and didn't mention Jesus. eikä maininnut Jeesusta, Only angels. vain enkeleitä. Everybody was so happy. Kaikki olivat niin She onnellisia. became so popular. Hänestä tuli niin kuuluisa. Everybody wanted her in their churches. Kaikki halusivat hänet seurakuntaansa. And when she got there, Ja kun hän tuli sinne, she had certain demands of how much she would need. hänellä oli tiettyjä vaatimuksia, money? paljonko rahaa hän But halusi. it was all about angels. Mutta kaikessa oli kyse enkeleistä And all about sensational things. ja kaikista sensaatioista. Now there is a side of our character Meidän olemuksessamme, luonteessamme on piirre that tai can puoli, be drawn to signs and wonders. jota ihmeet ja merkit vetävät puoleensa. Signs and wonders, we want more signs and Me wonders. haluamme enemmän ihmeitä ja We merkkejä. pray that God will prove himself. Ja me rukoilemme, että Jumala voisi todistaa itsensä. But he says there are many people seek those things. Mutta Paavali kirjoittaa, että monet ihmiset etsivät näitä asioita. There was a fashion in some of the churches I went to. Oli tämmöinen muoti-ilmiö joissakin seurakunnissa, They joissa kävin. believed that gold dust would come down He uskoivat, että kultapölyä in tulisi the alas meetings. And siellä people were talking kokouksissa. about gold dust. Ja ihmiset puhuivat kultapölystä. Amazing things. Oh wow, amazing. Ihmeellisiä juttuja. But the interesting thing is this. Mutta mielenkiintoinen asia on tämä. And the key thing is this. Ja avainasia on tämä. That there's only one power that can save us. On vain yksi voima, joka voi meidät pelastaa. It's not angels. Ei se ole enkelit, It's the blood of Jesus. se on Jeesuksen veri. There's only one power that can take away your sin. On vain yksi voima, joka voi ottaa pois sinun synnin. It's the blood of Jesus. Se on Jeesuksen veri. There is a place where you can bow On paikka, jossa sinä voit at kumartua, the cross of Christ. ja se on Kristuksen risti. And something can happen deep inside your soul Ja jotakin voi tapahtua syvällä that sielussasi, sets you free from darkness joka vapauttaa sinut pimeydestä and restores you to a clear, pure relationship with God. ja joka uudistaa sinut puhtaaseen suhteeseen Jumalan kanssa. And that place is the cross. Ja tämä paikka on risti. No other blessing, Ei ole toista siunausta. no other anointing, Ei ole toista no voitelua. other power, Ei ole toista voimaa, but only the blood of Christ. vaan ainoastaan Kristuksen veri.
He says, the Jews seek after a sign, Hän sanoi, että juutalaiset etsivät merkkiä, and the signs never satisfy. eivätkä nämä merkit koskaan tyydytä. In Matthew chapter 16, Matteuksen evankeliumin luvussa 16. Jesus had fed 4,000 in chapter 15. Luvussa 15 Jeesus oli ruokkinut 5,000. Thousands of people came to him. Tuhannet ihmiset tulivat He hänen healed their luokseen. sick. Hän paransi kaikki sairaat. And at the beginning of chapter 16, Ja luvun 16 alussa the Jews came to Jesus and juutalaiset said, tulivat Jeesuksen luo ja sanoivat, show us a sign. anna meille merkki. Thousands fed with bread. Tuhannet oli ruokittu leivällä. Thousands healed. Tuhannet olivat parantuneet, But it didn't satisfy them. mutta ei se tyydyttänyt. The Jews seek a sign. Juutalaiset etsivät merkkiä. The Greeks seek after wisdom. Kreikkalaiset etsivät viisautta. And they like big arguments Ja he pitävät suurista about väittelyistä, science. tieteestä. Or about all kinds of things like arguing with creation and evolution. He All these tykkäävät things. väitellä luomisen ja evoluution I väittelyitä. love books on creation. Ja I love minäkin rakastan luomisesta kertovia I get kirjoja. blessed by reading those books. Ja olen siunattu, kun luen noita kirjoja. But that is not the message Mutta tämä ei ole se viesti, that saves a soul from joka sin. pelastaa sielun synnistä. We do all these things, we want all these things, but we must have the cross. Me teemme ja haluamme kaikkia näitä asioita, mutta meillä tulee olla risti. He says we preach Christ crucified. Hän sanoi, että me saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. It's a stumbling block to the Jews, Se on kompastuskivi juutalaisille. and that means to something in us. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jotakin meissä, It's foolishness to the jollekin osalle, Greeks. ja se on hulluutta We kreikkalaisille. must humble ourselves. Meidän tulee nöyrtyä. And then he says in verse 26, Ja sitten jakeessa 26 hän he sanoo, says, you see your calling, brethren. katsokaa omaa kutsumistanne, veljet. Not many wise according to the flesh. Ei ole monta inhimillisesti viisasta tai lihan mukaan viisasta. Not many politically powerful. Ei monta poliittisesti mahtavaa. Not many of the British royal family. Eikä monta Britannian tästä kuninkaallisesta perheestä. Not many are called. Ei monta ole kutsuttu. It says noble, not many of royalty. Ei monta ole kuninkaallisia. Thank God it doesn't say none, Onneksi hän ei sano, ettei yhtään, but it says not many. mutta hän sanoi, ettei monta. Why does it say that? Miksi näin sanotaan? Because here is the truth. Sillä tässä on se totuus. The more you have to lose, Mitä enemmän sinun tulee menettää, the harder it is to come to the cross. sitä vaikeampaa on tulla ristin luokse. At the cross, you lose Ristillä sinä menetät, that you may gain. jotta sinä voisit saada. God has chosen, verse 28, Ja 28, mikä maailmassa on syntyperältään alhaista ja halveksittua, mikä ei ole mitään, sen Jumala valitsi, tehdäkseen mitättömäksi sen, mikä on jotakin. He's chosen the weak things to bring to nothing the things that are. Hän on valinnut heikot asiat tuodakseen tyhjäksi mitättömäksi ne, mikä jotakin on. And that is the center of the cross. Ja tämä on ristin keskus. The power of the cross Ristin voima is to bring me to nothing. on se, että se tuo minut ei miksikään We could tyhjäksi. say that God's problem is not to make me something. Jumalan ongelma ei ole se, että hän tekisi minusta jotakin. God can make me an evangelist. Jumala voi tehdä minusta evankelistan. God can give me power. Jumala voi antaa minulle That's voimaa. not a problem. Se ei ole ongelma. The big problem is that I become nothing. Suuri ongelma on se, että minusta tulisi ei mitään. And the cross is a place of destruction Ja risti on tuhon paikka and then of creation. ja sitten uuden luomisen paikka. And so he describes the cross. Ja niin hän kuvaa ristiä. But he isn't describing it just as a doctrine. Mutta ei hän kuvaa ristiä vain oppina. He is describing it as a door. Hän kuvaa sitä ovena. So there is a door here tonight. Tänä iltana täällä on ovi. And that door is the cross. Ja tämä ovi on risti. It is an invisible door. Se on näkymätön ovi. It isn't a physical door. Ei se ole fyysinen It's ovi. a door you pass through by faith. Se on ovi, josta käyt lävitse uskon kautta. It is something, a door you go through a new and living way.
Ja se on ovi, jonka kautta meet into the direct presence of God. Elävää tietä pitkin sinne aivan suoraan Jumalan läsnäoloon. And so we must find this door. Ja meidän tulee löytää tämä ovi. The door is low. Tämä ovi on matala. I remember a church in Cameroon. Muistan erään seurakunnan Kamerunissa. It was I can't remember the denomination. En muista, mikä kirkkokunta oli kyseessä. The missionary had some vision of the cross. Lähetystyöntekijällä oli näky rististä. And he built the roof of the church. Ja hän rakensi seurakunnan katon. So that at the front of the meeting, niin että siinä etuosassa, you couldn't see the back wall of the church. Siellä etuosassa et kyennyt näkemään sinne seurakunnan There was taakse. the front of the building, there was the back. Täällä oli seurakunnan etuosa ja The tuolla roof went takaosa. like this. Ja katto teki tämmöisen kolmion tuohon keskelle, ettei voinut nähdä sinne So when perälle. you entered the church, you couldn't see what was at the bottom of the Että kun church. tulit sisään seurakuntaan, et kyennyt näkemään, mitä siellä perällä oli. And to get to the back of the church, Ja se, että menit sinne seurakunnan takaosaan, rakennuksen tasaosaan, sun täytyy mennä polvilleen ja ryömiä It was sieltä. about 1 meter off the floor. Se oli noin metrin päässä lattiasta tämä katto. I didn't agree with his architecture, No en minä ollut samaa mieltä tästä but arkkitehtuurista, I did agree with his theology. mutta hänen teologiansa kanssa olin yhtä mieltä. Because there is a place for us to go to. Sillä on paikka, johon meidän tulee mennä, It's the place of the cross. ja se on ristin paikka. We can find that place. Jos me löydämme tämän paikan. You know, there is. It doesn't matter whether there's a darkness on your soul, a sin you cannot overcome. Ei ole väliä sillä, onko sielussasi pimeyttä tai syntiä, jota et kykene voittamaan. If you can come in by faith to the cross this evening Jos sinä tänä iltana kykenet tulemaan uskon kautta ristin luo and hold on to the feet of Jesus ja pitää kiinni Jeesuksen jaloista siellä, there at the cross, siellä ristillä, you will find the power of God to make you new. sinä löydät siellä Jumalan voiman, joka tekee sinut uudeksi. The power of the cross is first to destroy Jumalan voima on ensinnäkin tuhota and then to create. ja sitten luoda. And there are many pictures of this in the scripture. Ja tästä löytyy monia kuvia Raamatussa. Perhaps the biggest picture Ehkä suurin kuva is the flood of Noah. on Nooan tulva, When God said, I must destroy. kun Jumala sanoi, minun täytyy And he tuhota. brought a flood over the world to destroy. Ja hän toi veden paisumuksen maan ylle tuhotakseen. The power of the cross is the power to destroy sin. Ja ristin voima on se voima, joka tuhoaa synnin. And then the power to create a new person. Ja sitten se, että luodaan uusi ihminen. Now there is a power in the cross Ristissä on voima to remake the soul of man. uudistaa ihmisen sielu. When we go to chapter 6 Kun menemme lukuun 6, of 1 Corinthians, ensimmäinen korintolaiskirje luku 6, he says, verse 9, he says, he describes the people of Corinth. hän kuvailee jakeessa 9 Verse Korinton 9 and 10. ihmisiä, jakeessa 9 ja 10. Ettekö tiedä, etteivät vääryyden tekijät peri Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö, eivät haureelliset, eivätkä epäjumalan palvelijat, eivät avionrikkojat, irstailijat, eivätkä homoseksuaalisuuden harjoittajat, eivät varkaat, eivätkä ahneet, eivät juomarit, pilkkaajat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa. But verse 11, Mutta jae 11. Tuollaisia jotkut teistäkin olivat, mutta te olette antaneet pestä itsenne. Te olette pyhitettyjä ja vanhurskautettuja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jumalamme hengessä. all that power was taken out of you, Kaikki tämä voima otettiin sinusta ulos and a new power was put in you. ja uusi voima laitettiin sinuun. You know, the power of the cross is the power of bleach. Tiedäthän, että Jumalan ristin voima on tämä, onko se valkaisun voima? Power to make something so clean. Se on voima tehdä jotakin niin puhtaaksi. You know, I love bleach. Minä pidän I'm valkaisusta. a bit dangerous, a bit radical with bleach. Mä oon pikkasen radikaali ja vaarallinen. I wash my yard with bleach once a year. Kerran vuodessa minä pesen kloorilla pihani. Florilla. Is it right? Yeah, well, a bit okay.
There's a better word, but I can't think of it. Joku valkaisuaine. There was once, I was once staying with a pastor, Kerran olin erään pastorin luona and his daughter came and showed her mother, she was 18 years old, she showed her a stain she had on her jumper. ja hänen 18-vuotias tyttärensä näytti äidilleen paitaa, jossa oli tahra. I looked at it, I said, I know the answer. Ja minä katsoin sitä ja sanoin, minä tiedän Bleach, tähän vastauksen, bleach. Put tämä bleach on valkaisuaine. It was a white jumper. Se oli valkoinen paita. So she put bleach on it, pure bleach. Niin hän laittoi puhdasta valkaisuainetta, ehkä And an hour klooria later siihen. she came and said, look, there's a hole. Ja myöhemmin hän tuli ja katsoi, siinä on reikä. I said, yes, but the stain is gone. Mun sanoin, että kyllä vaan, mutta myöskin tahra on poissa. Well, anyway, there is a power of destruction. Joo, siinä on myös tuhon voima. He says, you were washed. There is a power to burn out the power of sin. Hän sanoi, että te olette pestyt. Siinä on voima, joka pesee teidät puhtaaksi synnin voimasta. But it says here something was put in. Mutta tässä sanotaan, että jotakin on laitettu sisään. Something was taken out. Jotakin otettiin ulos. And something was put in. Ja jotakin laitettiin sisään. And what was put in? Ja mitä laitettiin sisään? It was the love of God. Se oli Jumalan rakkaus. There's a precious brother. He lives just 2 kilometers from my house in London. Eräs rakas veli, joka asui parin kilometrin päässä meidän kodistamme Lontoossa. And he was a drug addict. Hän oli huumeiden orja. He was in Hell's Angels. You know the Hell's Angels? Hän oli helvetin enkeleissä. What a terrible name. Mikä kauhea nimi. And he became the leader of 100 members of a group. Ja hänestä tuli 100 hengen ryhmän johtaja. By becoming the most violent of the Hell's Angels. Ja hänestä tuli kaikkein väkivaltaisin helvetin enkeleiden joukossa meidän alueellamme. He was a violent man. Hän oli erittäin väkivaltainen mies. And he got into drugs, he got into alcohol. Ja hän käytti huumeita ja alkoholia. And he was introducing young people into drugs. Ja hän johti myöskin nuoria ihmisiä huumemaailmaan. He ruled his group with iron. Hän johti ryhmäänsä raudalla. And he was once taking drugs. Ja kerran hän otti huumeita. This is very strange. Ja se on hyvin outoa. He was taking drugs. Hän otti huumeita. There was a young man there Ja siellä oli nuori mies, who was taking drugs for the first time. joka käytti huumeita ensimmäisen kerran. And there was an older man, Ja siellä oli vanhempi mies, maybe only about 40 something, ehkä vain noin 40-vuotias. but he looked so old. Mutta hän näytti niin vanhalta. And this young man, this Hell's Angel Ja leader, tämän helvetin enkelien johtaja, was looking at these two hän people. katsoi näitä kahta ihmistä. And the Holy Spirit spoke to him Ja Pyhä Henki puhui hänelle. and said to him, that is what you were. Ja hän sanoi, että tuo on se, mitä sinä olit. And that is what you will become. Ja tämä on se, miksikä sinä tulet. Unless you change. Ellet sinä muutu. And you know that sin is a path. Huomaat, että synti on polku. It's a direction. Se on suunta. And we change direction at the cross. Ja me muutamme suuntaa ristillä. Well, this man, Brian Greenaway, Tämä mies, jonka nimi on Brian Greenaway, he went to prison. hän meni vankilaan. He went to Dartmoor prison in Devon. Ja hän meni Devonissa Dartmoon vankilaan. It's in the hills there, Se on vuorilla siellä. in a very lonely place. Ja se on hyvin yksinäinen paikka. A high security prison. Ja se on hyvin korkean turvallisuuden And he vankila. was in prison there Ja hän oli siellä vankilassa. for his violence and all his problems. Väkivaltaisuutensa ja kaikkien ongelmiensa tähden. When he was in prison, a farmer visited him. Ja kun hän oli vankilassa, eräs maanviljelijä farmer vieraili couldn't hänen preach the luonaan. gospel. Tämä maanviljelijä ei osannut julistaa evankeliumia. This farmer couldn't go out and evangelize the world by his preaching. Ei tämä mies osannut mennä maailmaan ja saarnata siellä But ihmisille. this farmer gave every prisoner a Bible. Mutta tämä maanviljelijä antoi jokaiselle vangille raamatun. And he gave every prisoner a testimony. Ja hän antoi jokaiselle, hän kertoi And to todistuksen. Brian Greenaway he gave a Bible. Jokaiselle vangille, hän todisti jokaiselle vangille ja antoi And the book Brian by Greenawaylle Nicky raamatun Cruz. ja myöskin Nicky Cruzin kirjan. The testimony.
hänen todistuksensa. And this man read this book. Ja tämä mies luki tämän kirjan. He was in prison, he had nothing else to do. Hän oli vankilassa eikä hänellä ollut muuta tekemistä. He read it not interested. Hän luki sen ilman mielenkiintoa, But as he read it, mutta samalla kun hän luki the sitä, Holy Spirit spoke to him. Pyhä Henki puhui hänelle. And something worked very deep in his heart. Ja jotakin hyvin syvää tapahtui hänen He sydämessään. began to cry. Hän alkoi He itkemään. began to weep. Hän alkoi kyynelehtimään. And he changed. Ja hän He muuttui. came to the cross. Hän tuli ristin luo. He came to a door. Hän tuli ovelle And he went through it. ja hän meni siitä lävitse. He came into the presence of Christ. Hän tuli Kristuksen He läsnäoloon. came into another world. Hän tuli toiseen maailmaan. His life changed. Hänen elämänsä muuttui. The guards mocked him. The prison guards mocked him. Vangin vartijat pilkkasivat ja nauroivat hänelle. They tried to make him sin by being angry. He yrittivät tehdä hänet niin, että hän teki syntiä, että hän tulisi They vihaiseksi. said to him, you will come back to prison. Vartijat sanoivat hänelle, että sinä tulet vielä takaisin He said, vankilaan. no, I'll never come back to prison. Hän sanoi, en koskaan tule takaisin But they vankilaan. were right. Mutta nämä vartijat olivat oikeassa, Because when he left the prison, sillä kun hän jätti vankilan, about 2 years later, noin 2 vuotta myöhemmin, God called him to be a prison evangelist. Jumala kutsui hänet vankilaan evankelistaksi. And he goes to prison all the time. Ja nyt hän käy vankiloissa jatkuvasti. The cross can destroy a darkness in your soul. Risti kykenee tuhoamaan pimeyden sielussasi. What is the darkness? No mitä on tämä Oh, pimeys? drugs and alcohol and all those horrible things. No huumeet ja alkoholi ja kaikki nämä kauheat They are a asiat. path of destruction. Ne ovat polku tuhoon. They will destroy you. Ne tuhoavat sinut. Sin will destroy us. Synti tuhoaa meidät. It's a path. Se on polku. It will get worse. Ja se huononee. And there's only one place in which it can be broken. Ja on vain yksi paikka, missä tämä voidaan murtaa. And it's the cross. Ja se on risti. When he goes on in Corinthians to talk about the ministry, Kun Paavali menee eteenpäin korintolaiskirjeessä ja puhuu about palvelustyöstä the attitude of preachers, ja saarnaajien asenteesta, he talks about marriage problems. hän puhuu avioliitto-ongelmista. He talks about how we relate to one another. Hän puhuu siitä, mikä on meidän yhteys toinen toisiimme. And he says, every problem known to man Ja hän sanoi, että kaikki ongelmat, joita ihminen tietää, can be healed jokainen niistä voidaan parantaa at the cross. ristillä. If you will humble yourself enough, Jos sinä nöyryt riittävästi, God will heal your marriage. Jumala parantaa sinun avioliittosi. If you can go down low enough, Jos sinä kykenet menemään riittävän alas. I'm not talking about your partner, En your puhu husband or nyt your siis wife. sinun puolisostasi. I'm talking about you. Minä puhun sinusta. If you go low enough, Jos sinä menet riittävän matalalle, God will heal your marriage. Jumala parantaa sinun avioliittosi. There is such power to change the human life in the cross. Ristillä on niin valtava voima muuttaa ihmiselämä. Selfishness, Itsekkyys arrogance, pride, ja ylpeys, envy, jealousy. kateus. These are the poison of the human Nämä soul. ovat ihmissielun myrkkyjä. These are what destroy our lives. Nämä ovat ne, mitkä tuhoavat meidän elämämme. And we come to the cross. Ja kun tulemme ristille, And there God washes these out. siellä Jumala pesee nämä pois. And we go through and we find Christ. Ja menemme lävitse ja löydämme Kristuksen. His love. Hänen His rakkautensa. unselfishness. Hänen epäitsekkyytensä. The key to all the problems that ever beset the human race. Avain kaikkiin ongelmiin, mitä ihmisrodulla on koskaan ollut, It's the cross. on risti. And that's why he starts here. Ja sen tähden hän aloittaa siinä. Paul brings them back to the cross. Paavali tuo heidät takaisin ristille. I think when they read this out, Minä uskon, että kun he lukivat tämän julki, I think
Many people realized, Uskon, että monet ihmiset ymmärsivät. we've lost something, we've left something. Me olemme menettäneet jotakin ja jättäneet jotakin. You know, if you thirst for purity, Jos sinä janoat puhtautta, you have to go to the cross. sinun tulee mennä ristin luokse. If you want to go deep in spiritual life, Jos sinä haluat mennä syvälle hengelliseen elämään, you have to go to the cross. sinun tulee mennä ristille. If there's a relationship in your life you can't heal, Jos elämässäsi on ihmissuhde, jota et kykene parantamaan, you must change. sinun tulee muuttua. Not the other person. Ei sen toisen. You change. Sinä muutut. There is peace at the cross. Ristillä on rauha. We confess our sins. Me tunnustamme syntimme. We believe in the forgiveness. Me uskomme anteeksi antamukseen. And then we enter by faith Ja sitten uskon kautta me käymme through the sisään door ovesta. into another world. Ja sen oven kautta uuteen And maailmaan. we are changed. Ja me muutumme.